synnytys joudutaan joskus käynnistämään. Syyt käynnistämiseen johtuvat joko synnyttäjästä tai vauvasta, joskus molemmista. Vaikka edellinen synnytyksesi olisi käynnistetty, seuraavissa raskauksissa käynnistystä ei välttämättä tarvita, ja päinvastoin. Käynnistäminen on aina harkittu toimenpide, ja siihen on oltava lääketieteellinen syy. Turha tai liian aikainen synnytyksen käynnistäminen voi johtaa synnytyksen pysähtymiseen ja suunnittelemattomaan keisarileikkaukseen. Synnytyksen käynnistäminen, kuten muutkin lääketieteelliset toimenpiteet, tehdään tai jätetään tekemättä yhteistyössä synnyttäjän ja hoitavan lääkärin kanssa. Käynnistyksen tapa ja ajankohta riippuvat sisätutkimuksessa arvioidusta kohdun kaulakanavan kypsyydestä. Jos kohdun suun tilanne on kovin epäkypsä, sen kypsyttäminen ja lopulta synnytyksen käynnistyminen voivat viedä useita päiviä, mikä vaatii kärsivällisyyttä. Kohdun suuta kypsytellään prostaglandiinitableteilla. Lääkkeettömänä vaihtoehtona voi tulla kyseeseen kohdun suun mekaaninen laajentaminen ballongilla eli pallokatetrilla. Jos kohdun suu on jo kypsä, käynnistysmenetelmänä voidaan käyttää lapsivesikalvojen puhkaisua tai oksitosiinin antoa suonen sisäisesti. Käynnistetty synnytys ei ole kivuliaampi kuin spontaanisti käynnistynyt synnytys. Kipu on toki hyvin yksilöllinen kokemus ja eri synnytysten tai synnyttäjien kivun vertailu on erittäin vaikeaa. Synnytyskivun lievittämiseen käytetään samoja menetelmiä kuin muissakin alatiesynnytyksissä.